Reetta Hara ja opiskelen tässä Särkijärven majoilla oppisopimusta matkailualan perustutkintoa. Kyllä mä oletan, että mä oppisin kaiken liittyen ainakin majoituspalveluun ja ylipäätänsä tämmöistä vähän niin kuin matkailualan myös vähän matkaopashommia tai muuta sellaista ja toivon mukaan kielitaito lisääntyisi ja tämmöistä. Aamupalan valmistus, lounas ja mökkien siivous, asiakkaiden vastaanotto ja nyt tässä sesonkin aikaa meillä on tää kahvila tässä, latukahvila, niin mä oon tässä kahvilassa sitten vastaavana. Toivon, että voisin edistyä täällä ja tehdä vähän enemmän niin kuin hommia ja saada vähän enemmän vastuuta. Kiitän sitten Lappia yhteistyöstä ja joustavuudesta ja mukavista opettajista ja henkilökunnasta. Yhteistyö Lappian kanssa on alkanut kyllä hyvin, että toi Reetta saatiin meille oppisopimukseen ja nyt meillä on sitten tämä yhteistyösopimus ja aikaisemminkin näitä harjoittelijoita on sitten ollut täällä meillä, että tosi kiva, että koululta on hyvä kädenojennus ja sitten yrittäjäkin pääsee kuulemma opiskelemaan, mikä on mulle tärkeää. Silloin 2006, kun me tultiin yrittäjiksi tähän majoille, eli tämähän on mun kotitila, niin meillä alkoi se yhteistyö oikeastaan sieltä. Me perustettiin matkailuyhdistys ja matkailuyhdistys tarvi sitten niin kuin koulutusta kautta tuotteistamiskoulutusta ja siihen sitten niin kuin lähdettiin Kyllikin kanssa ihan räätälöimään se opetus siihen ja siitä lähtien me ollaan sitten jo jollakin tasolla aina tehty yhteistyötä. Mutta 2006-2007 lähdettiin sitä matkailuyhdistyksen kautta sitä koulutusta ja yhteistyötä tekemään. Ainakin toi Reetta viedään maaliin ja katsotaan sitten, että mulla itsellä oli syksyllä ajatus, että mä lähden lukemaan sitten johtamisen erikoisammattitutkintoa. Sitten toi mieheni tarvitsee tuossa Paanoilla varmaan oppisopimusopiskelijoita enemmän. Ja mä luulen, että me voitaisiin ottaa vielä toinen oppisopimusopiskelija tuohon keittiön puolelle. Sitten kun ollaan pieni paikka, kunta ja pieni paikka yrityksenä, niin se joustavuus on aika hyvä, että sitten opiskelija pääsee oppimaan ja saa sitä, toivottavasti sitä kunnon opetusta sitten. Minä ainakin haluaisin antaa noille nuorille niin kuin mahdollisuuden oppia semmoisessa vähän rauhallisemmassa ympäristössä ja nimenomaan siinä työssä. Tämä uusi oppisopimus, mikä me tehtiin, niin on tämä meidän laajentunut koulutus täällä Muoniossa, että meillä on alkanut matkailualan perustutkinto ja siihen on tehty sitten oppisopimus ja minä uskon, että näitä oppisopimuksia meillä tulee sitten olemaan muidenkin yritysten kanssa enemmän. Tämä meidän oppisopimusopiskelija Reetta niin käy sitten tarpeen mukaan lähipäivissä koululla. Ja sitten tietenkin hän suorittaa nämä kaikki passit, jotka tarvitaan tässä koulutuksessa ja myöskin ensiapukoulutukset ja tämmöiset. Ja hän opiskelee yhdessä muiden matkailuopiskelijoiden kanssa ja myöskin hänelle on tämmöisiä räätälöityjä omiakin opetushetkiä. Lappia on kumppanina joustava. Ei kuormiteta liikaa yrityksiä esimerkiksi isoilla sopimuspapereilla ja muilla. Ja myöskin se, että meistä on niin kuin iloa ja hyötyä heille. Eli molempien täytyy voittaa. Me saamme opiskelijoita ja pysymme ajan tasalla. Ja toisinpäin, että me tuomme taas toisenlaista tietoa sinne yrityksiin. Esimerkiksi tätä turvallisuus- ja kestävän kehityksen asiaa. Ja Lappiassahan me tiedämme, että matkailu on todella nopeasti kasvanut täällä viime vuosina. Ja jo vuosia sitten sanottiin, että Lapin matkailu on vasta tiensä alussa. Ja uskon, että Särkijärven majat myös kehittyy tässä samassa vauhdissa ja menee eteenpäin. Ja haluamme olla mukana tässä kehityksessä oppilaitoksena. Uskon sen tulevaisuudessa kantavan kauas. Muoniossa viehättää luonto, kaunis luonto ja etenkin tunturit. Että tää on tällä tuntureiden keskellä. Ja sitten tämmönen rauhallisuus. Ja oppisopimuskoulutuksessa parasta on se, että saa tehdä töitä ja siitä maksetaan palkkaa. Ja opin parhaiten niin kuin tekemällä.